Tiesitkö, että Alepan hinnoilla pysyy kesäjano kurissa? Nämäkin litran aurinkojuomat vain 3,95 plus pullopantti. Ja limsan seuraksi Camping grillilenkkiä vain 11,95 paketti. Kun annat asuntosi myyntiin, sinua todennäköisesti kiinnostaa yksi asia ylitse muiden. Oulun asuntopalvelu. Hotelli Kuusamo on uudistunut. Tee kokous tai lomamatka Kuusamoon. Viihdy, virkisty, viisastu. Tule Hotelli Kuusamoon. Elämäsi paras ratkaisu. Asea Scandia. Pesukoneet ja kuivausrummut. Nyt huipputarjouksena. Hae omasi. Liike-elämä tarvitsee teräviä osaajia. Heitä yhdistää halu kehittyä ammatissaan. Markkinointi-instituutissa voit kehittää ammattitaitoasi ja osaamista työn ohessa opiskellen. Pyydä esite opiskelumahdollisuuksistasi. Kehitä itseäsi Markkinointi-instituutissa. Viime joulukuussa ilman tekstiä esitetty suuri englantilainen rakkauselokuva Ranskalaisen luutnantin nainen nähdään katsojien toivomuksesta uusintana kolmosella keskiviikkona 9. elokuuta. Ranskalaisen luutnantin nainen on ajan ja paikan rajat läpäisevä, terävä ja kaunis kuvaus ikivanhasta, mutta ikuisesti tuoreesta aiheesta, rakkaudesta. Madam, forgive me. I'm alarmed for your safety. Come back! Tämän loistelijan elokuvan pääosissa nähdään Meryl Streep ja Jeremy Irons. Ranskalaisen luutnantin nainen, 9. elokuuta, kolmosella. Murha asuu sydämessä on omalaatuinen ja huima kauhujännäri, jonka tähtikaartissa loistavat kilpaa Bette Davis, Olivia de Havilland ja Joseph Cotten. Tämä elokuva on täynnä dramatiikkaa, jännitystä ja yllättäviä käänteitä. Kolmosella lauantaina, 12. elokuuta, murha asuu sydämessä.